Seuraavaksi meillä on fysioterapeutti Irma Tähkävuori tässä kertoilemassa fysioterapian käytöstä vakavasti traumatisoituneiden pakolaisten hoidossa. Ja Irmalla on siis pitkä kokemus tästä työstä tuolla Tampereen maahanmuuttajien psykiatrisella poliklinikalla. Eli tervetuloa vain, Irma. Kiitos. Okei, eli mä en aio kertoa teille sitä, että mitä fysioterapeutti tekee ihan prikullensa siellä maahanmuuttajien kanssa, vaan mä kerron teille enemmänkin sitä, mitä kaikkea se voi sisältää, se maahanmuuttajan kohtaaminen siellä fysioterapiatilanteessa. Ja niin kuin esittelyssä todettiin, niin mä oon pitkän linjan fysioterapeutti tällä alalla. Mä oon 15 vuotta tehnyt kokopäiväisesti pelkästään maahanmuuttajien kanssa töitä tuo psykiatrian poliklinikalla Tampereella. Että jonkinlainen kokemus on kertynyt tästä. Mä oon erikoistunut psykofyysiseen fysioterapiaan, ja se psykofyysisen fysioterapian osa-alue tarkoittaa sitä, että me otetaan ihminen kokonaisvaltaisesti huomioon siinä vastaanotolla. Eli vastaanotolle ei tule pelkkä polvi ongelmien kanssa, vaan tulee ihminen polven ja mielen kanssa, jos näin voi sen lyhentää. Ja me korostetaan psykofyysisessä fysioterapiassa sitä keho- ja mielen yhteistyötä, ja yritetään tukea ja vahvistaa liikunta- ja toimintakykyä niin paljon kuin se nyt näillä ihmisillä on ylipäätänsä mahdollista. Ja koko ajan huomioidaan se, että meidän keho vaikuttaa tunteisiin ja tunteet vaikuttaa kehoon. Silloin kun mä oon opiskellut psykofyysisen fysioterapian erikoistumisopinnot, niin silloin pääsi yhdellä vuodella siinä opiskeluissa. Tällä hetkellä se taitaa olla vuosi, joskus se oli tuossa välissä 2 vuotta, että se vähän vaihtelee. No miten ne työvälineet sitten on siellä psykofyysisen fysioterapian vastaanotolla? Eli ihan niin kuin tavallisessakin fysioterapiassa on liikeharjoitteet, jotka tulee mukaan siellä. Sitten on erilaiset hengitys- ja kehotietoisuusharjoitukset, joista mä puhun tässä vähän enemmän. Rentoutusmenetelmät, pehmyt kudoskäsittelyt sekä vuorovaikutuksia vahvistavat erilaiset harjoitukset. Ja sitten ei vähäisimpänä on tämä psykoedukaatio, että ihmiset oppii ymmärtämään sitä omaa kehonsa ja sen antamia merkkejä. Tavoitteena siellä vastaanotolla on se, että potilaalle tulisi oma keho hieman tutummaksi ja sitä kautta se itsetuntemuskin kasvaisi enemmän. Rentoutuminen ja stressin hallinta erilaisilla menetelmillä on yksi tärkeä osa sitä psykofyysistä fysioterapiaa. Kivun hallinta siinä määrin, kun se ylipäätänsä on mahdollista näissä tapauksissa. Ja yksi ehkä kaikkein tärkeimmistä osa-alueista on se, että ihminen saisi tällaisia miellyttäviä kokemuksia kehosta ja liikkumisesta. Etenkin kun tiedetään, että kun on vakavasti traumatisoitunut ja kidutettu potilas, niin ne kokemukset, mitä sinne kehoon on tullut, niin ne ei välttämättä ole ollut miellyttäviä. Ja sitten se tavoite on myös se, että potilas oppisi luottaa siihen omaan kehoonsa, kun se keho on joskus pettänyt, kun ei ole pystynyt puolustautumaan riittävästi esimerkiksi jossakin vakavassa pahoinpitelytilanteessa. Sitten jos puhutaan tästä kulttuurisesta kompetenssista fysioterapiassa, niin se ei tarkoita sitä, että mun pitäisi fysioterapeuttina tietää kaikkien kulttuurien erilaiset tavat, vaan mun pitäisi olla avoin siihen, että mitä sieltä voi tulla, ja uskaltaa kysyä, että miten tämä tässä teidän kulttuurissa mahdollisesti hoidettaisiin tämä asia. Plus pitää muistaa se, että meillä kaikilla, niin suomalaisilla kuin afgaaneilla tai irakkilaisilla tai kellä vaan, niin meillä on se oma kulttuuri, joka vaikuttaa ihan varmasti siihen kaikkeen meidän toimintaan, mitä me tehdään, ja ajatteluun, miten me asioista ajatellaan. Niin kuin tässä on päivän aikana tullut jo esiin, niin se luottamus on asia, joka syntyy ajan kanssa. Se ei synny siinä ensimmäisessä kohtaamisessa, ja sen takia kaikki nämä mun vastaanottoajat on vähintään tunnin mittaisia, joskus 1,5 tuntiakin, ja hoitojaksot on pitkiä. Koskaan mun vastaanotolle ei tulla sillaiten, että lääkäri pyytäisi 10 kertaa fysioterapiaa, koska joskus voi se 10 kertaa mennä pelkästään siihen, että saadaan se luottamus aikaiseksi, että voidaan lähteä tekemään jotain fysioterapeuttisia toimenpiteitä. Ja niin kuin aikaisemminkin tämän päivän aikana on tullut esiin, niin
tärkeää on muistaa se, että ihminen kohtaa aina ihmisen siinä vastaanotolla. Ei sinne tule koskaan ketään muuta kuin oman kehonsa ammattilainen tulee mun luo, joka on jonkin tason ammattilainen fysioterapiassa. Eli hän tietää sen oman kehonsa ongelmat ja mä yritän tietää niitä asioita, millä mä voisin auttaa häntä yhdessä. No mitä esteitä siellä fysioterapeutin vastaanotolla sit voi olla? Näillä potilailla, ketkä tulee aika usein tuolta muslimimaista, niin hirveän useilla ei ole mitään tietoa siitä, miten keho toimii. Ainoa asia, mitä tiedetään, on se, että meillä on iho ja meillä on munuaiset, joka aiheuttaa sen selkäkivun. Tämä on se yleisin asia, minkä kuulee vastaanotolla. Jos pitäisi puhua syvistä vatsalihaksista tai naisille lantionpohjan lihaksista, niin ei semmoisista ole mitään tietoa, että pelkästään näiden asioiden opettamiseen ja niistä kertomiseen niin vie oman aikansa. Potilailla suurimmalla osasta ei ole minkäännäköistä kokemusta fysioterapiasta eikä tietoa, mitä se fysioterapia voisi olla. Ainoa, mitä he toivoo, niin on se, että saisi joskus edes olla rauhassa. Tämmöisiäkin vastauksia on tullut, että saisi olla edes rauhassa vähän aikaa. Sillä he sitten saattaa tarkoittaa sitä sisäisen maailmansa sekavuutta, että se huutelee siellä koko ajan. Niin sitä yritetään sitten fysioterapiassa rauhoittaa kanssa. Aika monilla, eikä taaskaan kaikilla, on ajatus siitä, että lääkäri auttaa tai lääke auttaa, ei se, mitä mä itse teen. Kivusta kun puhutaan, niin se on Jumalan antama kipu. Ja kun mulla on kärsimystä, niin se voi poistaa synnit multa. Ja terveys ja sairaus on Allahin käsissä, eli siinä on aika paljon semmoista työtä, että joutuu motivoimaan ihmisiä siihen, että itsekin tekemällä voi auttaa itseensä. Ja jos puhutaan islamin uskoista, niin siellä on nämä sinnit, jotka on näitä tämmöisiä pahoja henkiä, jotka saa aikaan erilaisia sairauksia. Tai sitten siellä on noituutta ja pahaa silmää, joka aiheuttaa oireita. Ja niistä keskusteleminen potilaiden kanssa voi olla yhden tunnin sessio. Että päästään yhteisymmärrykseen siitä, että mistä se potilas voi kuvitella sen kipunsa tulevan. Tai mikä voi häntä auttaa. Joskus on todettu, että Koranin lukeminen on ainoa asia, joka auttaa, niin eihän siihen sitten mitään fysioterapiaa enää tarvita. Että sitten kannustetaan potilasta lukemaan sitä Korania. Ja kipu on sellainen asia, että näillä potilailla ymmärrettävistä syistä kipu merkitsee ihan eri asioita kuin mitä meille merkitsee kipu. Heillä on kokemus siitä, että heidän keho on loukattu ja se on aiheuttanut kipua. Ja jos siitä fysioterapiassa tehdään jotakin, missä esimerkiksi saattaa tuntua venytyksessä vähän kipua lihaksessa, niin se on vaaran merkki ja silloin sitä ei uskalleta tehdä. Ellei sitten psykoedukaation kautta aleta ymmärtää, että sitä voidaan tehdä ja se ei ole vaarallista kipua. Monet sanoo, että ei ole aikaa hoitaa itseensä. Kotia pitää hoitaa, pitää tehdä joka päivä uutta ruokaa. Se on yksi ongelma. Mutta sitten toisaalta Ferkku sanoi tässä aamulla sitä, että tämmöisten tavallisten töiden tekeminen on yksi asia, joka helpottaa siinä arkipäivässä elämistä, niin mä ymmärsin siitä, että okei, nämä naisethan tekee just sitä. Heillä on tekemistä, kun he siivoo kotia ja kun he tekee ruokaa. Mutta miten sinne sitten sovittaa myös se itsensä hoitaminen, niin se on sitten taas oma haasteensa. Näissä maissa ei naiset eikä miehekään välttämättä ole tottunut liikkuu ja hoitaa itseensä. Yksi rouva sanoi mulle kerran, kun mä yritin ohjata häntä sauva kävelemään, niin sanoi mulle, että luuleksä, että hän lähtee sinne sauvojen kanssa, että häntä pidetään laiskana naisena, kun hän ei ole kotia hoitamassa. Eli tässä tuli taas se este, että ei mene niin kuin meillä länsimaalaisilla tämä itsehoito. Sitten joskus toi tulkki, se on tosi tarpeellinen. Mä käytän tulkkia varmaan 80% kaikissa mun vastaanotoissa, mutta se myös joskus saattaa vaikeuttaa sitä tilannetta sillä lailla, että kun näkee esimerkiksi potilaan kertoessa jostakin asiasta, että jotakin tapahtuu kehossa juuri nyt,
niin mä en voi puuttua siihen, koska mun pitää odottaa se tulkin käännös. Ja sitten se saattaa se tilanne mennä ohitte. Mutta siitä huolimatta missään tapauksessa ei voi tulkkia jättää pois siitä vastaanotolta. Mutta pitää aina vaan muistaa se, että tulkki on hyvä, tulkki on joskus este, mutta tulkki on aina tarpeellinen. No sitten ollaan paljon tänään jo puhuttu tästä posttraumaattisesta stressihäiriöstä, joka tarkoittaa sitä, että aivot reagoi stressissä samalla lailla niin kuin se uhka tai trauma tai mikä muukin ikävä tapahtuma olisi just nyt ajankohtainen. Ja se saattaa aiheuttaa siihen kehoon sen semmoiseen jähmettyneen energian, joka on jäänyt purkamatta siinä hetkessä, kun se trauma on tapahtunut. Ei ole pystynyt toimiin niin kuin olisi halunnut toimia. Traumaattiset muistot yleensä ja tapahtumat tallentuu sinne muistin ei-kielelliselle puolelle, joka taas tarkoittaa sitä, että ne tapahtumat on siellä kehossa ja purkamattomina. Ja keho on yleensä ylivirittynyt, se on valmis taisteleen tai pakeneen tai pahimmassa tapauksessa jäätyyn tai menee semmoiseen kuolleeseen tilaan. Ja nämä kaikki on semmoisia tilanteita, mitkä tulee siellä vastaanotollakin sitten fysioterapiassakin eteen. Monilla potilailla, niin kuin tässä aamulla ollaan puhuttu, on tämä krooninen autonomisen hermoston ylivireystila päällänsä, että ollaan kauhean aktiivisia ja koko ajan valmiina siihen, että jotain tapahtuu, pitää puolustaa itteensä, joka tarkoittaa myös sitä, että silloin se keskittyminen asioihin on tosi vaikeaa tai uusien asioiden oppiminen on tosi vaikeaa. Ja sitten toi, että ne muistot saattaa olla pois mielestä, mutta se meidän keho joka tapauksessa muistaa ne. Ja hankalammaksi asian tekee vielä sitten se, että jos siellä potilaalla on tämä dissosiaatiohäiriö mukana, mistä nyt en sen enempää sitten puhu, että se olisi ihan oma tuntinsa. Silloin kun ihmisellä on voimakas stressitilanne päällä, niin voi olla sympaattisen hermoston ylivireystila tai parasympaattisen hermoston toiminta päällä. Eli lyhyesti sanottuna sympaattinen hermosto on se, joka aktivoi ja parasympaattinen hermosto on se, joka rauhoittaa. Ja meille jokaiselle tämä on ihan tuttu asia, että jos me herätään aamulla siihen, että tentti alkaa tunnin päästä, mä nukun vielä sängyssä, meidän sympaattinen hermosto lähtee toimiin, se aktivoi meitä. Ja kun me päästäänkin sitten sinne tenttipaikalle, me huomataan, että ai niin, kello on siirtynytkin toiseen aikaan, että mulla on vielä tunti tässä ennen kuin tentti alkaa, niin parasympaattinen hermosto lähtee meitä taas rauhoittelemaan. Tai sitten näitä voi olla arjessa ihan muutenkin. Et se on ihan normaalia, että meillä koko ajan menee tämä sympaattinen ja parasympaattinen hermosto toiminnassa, mutta näillä ihmisillä se saattaa jäädä päälle se sympaattisen hermoston aktivaatiotila. Mä olen listannut tuohon joitakin asioita, jotka liittyy siihen sympaattisen tai parasympaattisen hermoston aktivaatioon, mutta sitten se tärkein asia on se, että meidän työntekijöiden pitäisi tavalla tai toisella tunnistaa edes jotakin näitä merkkejä. Pulssia tai hengitys lähtee kiihtyyn tai ihmisestä tulee kauhean jännittynyt tai että rupeaa hikoilemaan tilanteessa, jossa ei tarvitsisi hikoilla tai muuten tämä potilas muuttuu vastaanotolla tämmöiseksi levottomaksi. Niin silloin meidän pitää ehdottomasti tietää se, että nyt tapahtuu jotakin, mitä ei pitäisi tässä tilanteessa tapahtua. Ja silloin on hirveän tärkeää, että osaa painaa niin sanotusti jarruja ja lähtee tekemään jotakin, mikä rauhoittaa sitä potilasta. Ja usein nämä jarrut on semmoinen asia, että voidaan vaikka lopettaa täysin se, mistä tällä hetkellä puhutaan, ja katsellaan vaikka ulos, että minkälainen ilma se on, tai pyydetään potilasta havainnoimaan, että minkälainen taulu mulla tässä taulussa, että mitä värejä sä siinä näet, tai ketä täällä huoneessa on, tai muistatko meidän nimi, että haetaan se potilas tähän hetkeen takaisin, ettei pääse käymään niin, että se potilas vaan lähtee kiihtyy ja sitten voi olla vaarallinen tilanne. 15 vuoden aikana mulla on yhden ainoan kerran käynyt sillaiten, että potilaalla pääsi tulemaan tämä tämmöinen tilanne päälle, että mä olinkin vanginvartija hänen mielestänsä. Ja en toista kertaa tietenkään halua kokea sitä, mutta siitäkin sitten selvittiin ihan hyvin. Että saa olla tarkkana. Mutta ei kuitenkaan sillaiten, etteikö uskaltaisi tehdä töitä maahanmuuttajien kanssa. No sitten kun puhutaan fysioterapiasta, niin ei voida
välttää myöskään tunteiden puhumisesta, koska kaikkihan me tiedetään se, että jokainen meidän tunne ilmentyy meidän luurankolihasten supistumisena. Se näkyy kasvoilla tai se näkyy kehossa. Tai sitten se tuntuu siellä kehossa sillä tavalla, että sydän lähtee sykkimään niin hyvässä kuin pahassakin. Et jokainen, joka on joskus kokenut rakastumisen tunteen, niin tietää, mitä perhoset vatsassa tarkoittaa tai mitä se, että kun sydän sykkii. Ne on ihan normaalia tunteita, mutta näille ihmisille ne saattaa olla vaaranmerkkejä. Sydän sykkii, tulee mieleen se, kun on ollut vankilassa, kun on kuullut, että askeleet tulee ja nuo lähdetään kiduttaan. Tai kun on lähtenyt pakoon, niin sydän sykkii voimakkaammin, että saa lihakset lisää verta, että pääsee nopeammin pakoon. Niillä saattaa olla ihan eri merkitys näille potilaille, näillä normaaleilla kehon reaktioilla. Ja se, mitä siellä kehossa sisällä tuntuu, niin se on aina viesti sille ihmiselle itselleen. Se on joko hyvää tai se on pahaa, se on rakkautta tai se on kauhua ja pelkoa. Ja kun se keho kerran muistaa, niin siitä kehosta saattaa tulla myös niin sanotusti vihollinen. Eli kun se keho on joskus pettänyt meidät, ei ole pystynyt toimimaan niin kuin olisi tarvinnut, niin kaikki sellaiset muistikuvat, joilla ei ole kognitiivista vastetta, niin ne jää muistamatta. Mutta se keho muistaa ne. Ja sitten taas ilman kognitiivista vastetta ei kehon reaktio ole ymmärrettävissä. Et me ei ymmärretä sitä, että mitä siellä kehossa tapahtuu. Mutta koko ajan jotakin on, joka saa mut hermostuneeksi tai saa mut levottomaksi tai saa mut pelokkaaksi. Mutta ei mulla ole sanoja sille asialle. Kehotietoisuus. Tässä on kuva yhdestä potilaasta, joka on antanut luvan käyttää näitä kuvia. Mä oon sen pikkusen lasittanut sillä lailla, ettei nyt täysin tunnistettavissa, mutta kuitenkin. Eli kehotietoisuus on sitä, että ihminen oppii aistiin sen, mitä omassa kehossa tapahtuu. Ja tämä on yksi tärkeä osa siellä fysioterapiassa, mitä harjoitellaan. Opitaan tunnistelemaan sitä, että mitä siellä kehossa tapahtuu tai mitä voisi tehdä toisin, että tulisi parempi olo mulle. Ja kun oppii tunnistaa näitä asioita omassa kehossansa, niin se voi tarkoittaa potilaalle sitä, että hallitsee myös itseänsä paremmin. Eli jos huomaa, että lähtee sydän hakkaan ja tietää, että tämä on mulle merkki siitä, että mä hermostun kohta, niin erilaisten harjoitusten kautta oppii ymmärtämään sen, miten pystyy rauhoittamaan itsensä esimerkiksi kotona, eikä sitten hermostukaan niin helposti. Kehotietoisuusharjoituksissa käytetään ihoa. Voi olla sellainen, että sivellään rauhallisesti ihoa, saadaan rajat itsellemme, käydään koko vartalo samalla lailla läpitte. Tai sitten tehdään pieniä jännityksiä, jolloin saadaan lihakset tuntuu siellä eri lailla ja hitaasti palautellaan ne takaisin siihen rentoutuneeseen tilaan. Luut tarkoittaa sitä, että voidaan tehdä harjoituksia esimerkiksi lyijykynällä, napsutellaan tänne luitten päähän ja saadaan tuntemus siitä, kuinka siellä pitkässä luussa kulkee se ääni. No sisäelimet on sitten ne sydämen sykkeet tai sitten joku sanoo, että patsassa niitä perhosia, niin niiden kanssa tehdään töitä. Hengitys, siitä mä puhun vähän vielä enemmän tuolla jossakin slaidissa, mutta hengitys on yksi tärkeimmistä asioista, mutta sellainen, että siihen ei saa liikaa kiinnittää huomioon kuitenkaan, koska se voi olla myös pelottavaa. Erilaisia liikeharjoituksia tehdään. Aloitetaan pienestä. Joskus riittää se, että lähdetään rannetta pikkusen liikutteleen. Se voi olla sille kerralle ihan riittävästi, ettei tule sellaista tunnetta, että mua pakotetaan taas tekemään jotakin. Erilaisia asentoja harjoitellaan. Mikä tuntuu potilaasta hyvältä, mikä tuntuu potilaasta pahalta. Näissäkin aina pitää muistaa se, että jos potilaita on esimerkiksi kidutettu, niin pitää hyvin tarkkaan miettiä se, että mikä on esimerkiksi joku alkuasento liikeharjoituksissa, ettei sitten tule potilaalle sitä semmoista tunnetta, että taas tämä tapahtuu. Psykoterapiassa käytetään ihan näitä samoja, varsinkin tuossa sensomotorisessa psykoterapiassa, sitä, että miltä se keho tuntuu tässä ja nyt. Ihan samalla lailla tehdään fysioterapiassa, kun lähdetään sitä kehotietoisuutta harjoittelemaan. Miltä mun kämmenpohjat tuntuu nytte, miltä mun hartiat tuntuu nytte,
miltä mun tuntuu terveydeksi. Et miltä mun hartioissa tuntuu, onko ne jännittyneet vai onko rentoutuneemmat, missä mä tunnen kipua, tunnenko mä jossain pistelyä. Tämmöisiä asioita mietitään sen potilaan kanssa yhdessä. Ja ihan semmoisista rentoutumisharjoituksista voidaan lähteä siinä, että lähdetään hakemaan, että nostetaan hartiaa ylös ja aistitaan, miltä se tuntuu, kun se jännittyneisyys on päällä. Ja miltä se tuntuu, kun hitaasti päästetään hartia alas. Ihan näin yksinkertaisista harjoituksista voidaan lähteä liikkeelle. Muutama sana vielä terveyskäsityksistä. Nyt tuo aikaisemmin jo mainitsin sen, että terveys ja sairaus on Allahin kädessä hyvin monilla näiden meidän potilaiden mielestä, että itse ei voi tehdä mitään. Ja kulttuuri voi määrittää myös sen, että miten se sairas on siellä muiden joukossa. Kulttuuri voi myös määrittää sen, mitkä sairaudet on hyväksyttäviä tai mitkä on hävettäviä. Ja mielenterveysongelmat on yksi asia, joka on hävettävä asia. Et yllättävän vähän kuitenkin nykypäivänä vielä tulee, tai enää tulee meille näitä tämmöisiä peruuttamattomia ajanvarauksia. Et varmaan on sana kiirinyt, ettei se siellä sarviksella nyt olekaan niin kauheata käydä. Sieltä saa apuakin joskus. Ja sitten tämä perimätiedosta kerätyt hoitoon liittyvät ohjeet ja lausumat on sellainen asia, joka vaikuttaa tosi paljon. Että joku on esimerkiksi sanonut mulle, että hän kulkee sen takia ilman sukkia, kun mä oon kysynyt, että jos hän käyttää sukkia talvella, niin hänelle voi tulla sokeus tai tarvitsee silmälasit. Tai sitten joku on sanonut vastaanotolla tulkille, joka odotti viidettä lastansa ja tiesi, että sieltä on tulossa tyttö, niin rouva sanoi vastaanotolla tulkille, että seuraavan lapsen kanssa kun tuut, niin hän kääntää sun napas oikeaan asentoon, niin sä saat sen pojan. Koska kaikki ymmärtää, että poika näissä kulttuureissa on tosi tärkeä asia. Sitten se, mikä on ero suomalaisten kanssa tai länsimaalaisten kanssa, niin on se, että näillä sairailla on aina monta neuvojaa. Ja näissä kulttuureissa ajatellaan, että on sairaus mikä hyvänsä, niin se saattaa johtua epätasapainosta tai ongelmista ihmissuhteiden kanssa. Tai että henkien tai jumalien kanssa on ongelmia ja sen takia on sairastunut. Ja silloin on tärkeää hoitaa niitä jumalsuhteita tai niitä sukulaissuhteita. Tai ylipäätänsä sitä, kun näissä kulttuureissahan perhe ei ole pelkästään se ydinperhe, mikä meillä on, vaan että saattaa olla koko kylä, niin silloin hoidetaan suhteita sen kylän kanssa. Ja nyt kun ei ole tätä tämmöistä mahdollisuutta, niin näillä potilailla voi olla aika yksinäistä ja hirveä epätietoisuus siitä, että miten hän pystyy nyt tätä omaa sairauttansa hoitamaan. Ja toisin kuin meillä, niin näissä kulttuureissa sairaita ei jätetä yksin. Ja sitten kun tänne tullaan sen pienen osan kanssa siitä suvusta, niin silloin se avun saaminenkin on vaikeaa sairaustilanteissa. Eli avun saaminen suvulta, koska se muu hoito, mitä me tarjotaan, niin ei välttämättä ole sitä, mitä tarvitaan. Naisten asema tietysti on sitten oma asiansa. Et alkuun meilläkin oli sellainen, että miehet tuli aika paljon naisten kanssa vastaanotolle. Ja kunnes sitten saavutettiin se luottamus siinä, niin sitten naiset saa jo tulla yksinkin vastaanotolle. Nykyään ei enää ole, tai hyvin harvoin on sitä, että tulee mies saattamaan vaimonsa sinne vastaanotolle. Tässäkin varmaan se viidakkorumpu on kertonut sitä, että ei ole mitään vaaraa siellä meidän vastaanotolla. No sitten niitä potilaiden oirekuvia, mitä siellä näkyy siellä vastaanotolla. Tosi paljon on kipuja ja oireita, joille ei tutkimuksista huolimatta löydy mitään syytä. Potilaat käy paljon röntgenkuvissa, joskus MRIissä, verikokeissa. Mistään ei löydy mitään syytä, mutta kipua kuitenkin on. Paljon on päänsärkyä, selkäkipua, niskahartiaseudun kipuja. Ja näihin pitäisi aina löytyä joku tabletti, joka veisi sen kivun pois sitten. On hengenahdistusta, ruoansulatusjärjestelmän vaivoja, puutuneisuutta ja tunnottomuutta. Sitten on näitä ruumiinkuva- ja minäkuvan vääristymiä ja rytmittömyyttä kehossa.
meille kaikille se rytmi on sellainen asia, että me ei edes ajatella sitä, mutta kun hetken aikaa mietitte, niin mehän kävellään sillä tavalla, että me kulkee oikea käsi, vasen jalka, vasen käsi, oikea jalka. Ja se on meille ihan luonnollista. Mutta sitten kun tulee tämmöinen tilanne, että ihminen on hyvinkin sairastunut, niin silloin ne kädet on aika usein tässä kyljessä hakemassa sitä turvaa tai tuomassa sitä turvaa, ja kävely saattaa olla tällaista. Että sieltä puuttuu täysin rytmi. Joskus kun mä tein afrikkalaisen miehen kanssa töitä, ja mä ajattelin, että tanssi voisi olla semmoinen, mitä voitaisiin kokeilla, että saata siihen kehoon jotakin. Koska mulla oli itsellä tämmöinen väärä mielikuva, että kaikki afrikkalaiset hän osaa tanssia, on sitten mies tai nainen. Ja ajateltiin, että kokeillaan vähän jotakin rytmiliikkeitä, niin sieltä ei löytynyt mitään. No sitten kun lähdettiin miettimään, että missä se mahtoi johtua, niin missään ei ollut tullut esiin, mutta tämä potilas oli raiskattu. Kyse oli miehestä, hänet oli raiskattu, niin ei tokikaan sieltä lantiosta sitä rytmiä sitten löytynyt. Sitten tässä toisella puolella mulla on näitä henkien aiheuttamia oireita. Ja jos nyt vertaatte niitä, mikä on näitä tämmöisiä helpommin selitettäviä ja ehkä hoidettavia asioita, niin näissä on hyvin paljon yhteneväisyyksiä. Ja jos potilas ajattelee, että syy siihen, että mä nukun huonosti tai näen painajaisia, on tsingien syytä, niin on siinä aika vähissä ne keinot, miten voi auttaa sit potilasta. Ja niissä on hyvin paljon yhteneväisyyksiä, että jos niin kuin näette, niin tuolla on toi luu- ja lihaskivut ja alaraajasäryt, tuolla on päänsäryt, selkäkivut, hartiaseudun kiputilat. Että haasteita riittää. No sitten kun puhutaan vakavasti traumatisoituneista potilaista, niin yksi asia, joka tällä hetkellä varmaan 40% meidän kaikista potilaista on kokenut tämmöistä systemaattista kidutusta, joka tarkoittaa sitä, että viranomainen on ollut siinä kiduttajana. Erilaisia kidutusmenetelmiä, joita mä jouduin opettelemaan ennen kuin mä otin työni vastaan, niin on erilaiset riiputukset. Ja minkä takia mä niitä opettelin, niin oli sen takia, että mä oksenna, kun mä kuulen niitä asioita, koska nämä traumatisoituneet potilaat on aina sillä tavalla, että heillä on niin tuntosarve pystyssä, että jos ne näkee, että mun tulee huono olo tai mua rupeaa kauheasti itkettää, niin ne pistää luukut kiinni, eikä näistä asioista enää puhutakaan, koska he ei halua satuttaa taas mua sillä. Niin, erilaiset riiputukset, joka tarkoittaa sitä, että saatetaan riiputtaa käsistä kädet täällä takana ja sitten nostetaan ylös. Jokainen meistä osaa ajatella, miten se tarkoittaa olkanivelen etukapselille silloin. Falanga tarkoittaa sitä, että ihmistä hakataan jollakin paksulla putkella jalkapohjiin niin, että siellä ne kantapehmikkeet rikkoutuu kokonaan ja pahimmassa tapauksessa kävellessä luu tuntuu tuossa lattiassa tai tiessä. Erilaiset hakkaamiset on hyvin yleisiä, mitä nämä potilaat on joutunut kokemaan, päätä lyöty seinään tai näillä kalasnikoveilla hakattu päähän tai kehoon ympäri, ne on siellä ne tunteet. Tai sotilas saappailla potkiminen on hyvin yleistä, mitä kuulee vastaanotolla kerrottava. Vesikidutus voi olla sellaista, että pistetään päätä sinne veteen ja pidetään niin kauan, kunnes sieltä sitten nippanappa selvitään hengissä. Tai sitten tiputellaan vettä vankilassa sillä lailla otsan päälle, että se säännöllisen väliajoin tulee tippa otsalle ja ihminen ei itse voi sille asialle sitten tehdä mitään, vaan siinä on pakko olla. Monet potilaat kertoo hampaiden ja kynsien repimisestä. Ja tämä on taas semmoinen triggeri potilaille, että kun he menee aamulla tai illalla pesee hampaita, niin aina saattaa tulla mieleen se, että mitä on tehty. Avokämmenellä korvalle lyömiset, ne on hyvin yleisiä asioita, mitä tuolla tapahtuu kidutusmaailmassa. Asentokidutukset. Viittasin siihen tuossa aikaisemmin, eli ei voi välttämättä tietää, missä asennossa potilasta on kidutettu, niin se vaikuttaa siihen fysioterapiankin toimintaan, että pitää osata miettiä tai uskaltaa kysyä, että voiko sä mennä tämmöiseen asentoon, että onko se ihan ok. Pieneen koppiin saatetaan telkeä ihmisiä, joka tarkoittaa sitä, että siellä saattaa olla hyvinkin paljon semmoisia kipeitä kohtia sitten ihmisen kehossa, plus sitten on kemikaalikidutukset. Yksi nainen kerran, joka oli
raiskattu, mutta hän ei ymmärtänyt sitä, että minkä takia hänellä on kipua tässä kyljessä. Se oli jatkuvasti se kipu tässä kyljessä. Ja sitten kun tehtiin terapiaa, niin loppuvaiheessa se potilas sanoi sitten, että nyt Irma hän ymmärtää. Ne on ne kädet, jotka piti häntä kiinni. Ja siitä tuli se kipu. Ja sitten kun hän itse ymmärsi sen asian, niin pikkuhiljaa se kipu lähti sieltä myös helpottaa, kun hän ymmärsi, että ne kädet ei enää ole siellä. Sen lisäksi vastaanotoille tulee seksuaalisesti kidutettuja ihmisiä, sekä miehiä että naisia. Me ei hoideta lapsia, mutta lapsetkin on joutunut näitä asioita kokea. Ja näillä potilailla on hyvin paljon näitä lantionseudun kipuja. On alavatsakipua, on alaselkäkipua, on pakarakipuja, on nivuskipuja, ja niihinkään ei löydetä syytä. Varsinkin seksuaalikidutusta kärsineet, niin heidän kanssa on hyvin vaikeaa lähteä tätä kosketusta harjoittelemaan, mutta sitäkin lähdetään aina pikkuhiljaa harjoittelemaan kuitenkin. Ja se on hyvin ymmärrettävää, että kun keho on tosi pahasti loukattu, että silloin se toisen ihmisen kosketus saattaa välittömästi tuoda sen aikaisemman kokemuksen mieleen. No, henkistä kidutusta on se, että on uhkailtu tai on joutunut katteleen toisen ihmisen kiduttamista tai oman perheen kiduttamista tai raiskausta tai muuta. Sitten siitä hengityksestä. Vastaanotolla potilaiden kanssa ei heti lähetä kiinni siihen hengitykseen, vaan enemmänkin lähdetään siihen, että tarkkaillaan sitä hengitystä ja todetaan, että hei, mä hengitän, mä oon hengissä, kun mä hengitän. Ja hengitys on asia, joka ei koskaan lopu, ennen kuin sitten, kun se viimeinen niitti tulee, mutta että niin kauan se hengitys joka tapauksessa kulkee, vaikka välillä tuntuisi siltä, että se hengitys jää tänne kurkkuun eikä enää yhtään tule henkeä. Sitten hengitysharjoituksia voidaan tehdä yhdistettynä liikeharjoituksiin, ja siinäkään ei välttämättä tarvitse huomioida sitä ollenkaan sitä hengitystä, vaan että tehdään harjoituksia ja pikkuhiljaa se hengitys tulee mukaan siihen rytmillisesti. Pidennettyyn uloshengitykseen keskittyminen on erittäin hyvä rentoutumiskeino ja auttaa myös nukkumisessa. Eilen, just tässä äsken kerroin jollekin, että eilen yksi mies sanoi mulle, että Irmahan rakastaa sua sen takia, että sä opetit mut hengittämään. Voiko parempaa kiitosta saada? No, kipu on asia, jota näillä ihmisillä on paljon. Ja se on aistihavainto. Ennen kaikkea se on negatiivinen tunnetila, niin kuin kaikki tietää. Ja kun on oikein paljon kipua, niin se on jatkuvasti tietoisuudessa se kipu, ja se vaikuttaa siihen, miten reagoi tähän hetkeen ja miten pystyy toimimaan. Kipu voi olla akuuttia tai kroonista. Meidän potilailla ne on tietenkin kroonista, koska siitä varsinaisesta kivun aiheuttamistapahtumasta on kulunut jo paljon aikaa. Ja sen takia, koska siitä on kulunut paljon aikaa ja se on kroonistunut se kipu, niin se on tämmöinen niin sanottu väärä hälytysmerkki siellä, että siellä ei välttämättä ole sitä kivun aiheuttajaa enää, mutta elimistö aivojen kautta reagoi väärin siihen kipuun ja koko ajan luulee, että se on tässä paikalla se kipu ja kivun aiheuttaja. Ja tätä kun yrittää potilaille kans opettaa, että se ei enää ole, siellä ei ole enää sitä syytä, niin ei sekään ole kauhean helppoa, koska se kipu on paikalla. Moni tietää sen, jos on ollut esimerkiksi välilevy pullistuma selässä ja se on leikattu ja siinä on saattanutkin tulla joku pieni vaurio, niin se kipu jää sinne silti, vaikka se syy on sieltä poistettu. Sitten mä oon laittanut tähän sellainen, että kaikki tietää varmaan tämän lauseen, että ajattelen siis olen olemassa, mutta mä oon lisännyt siihen vielä sitten, että tunnen kipua siis olen hengissä. Se on myös yksi merkki siitä, että mä oon hengissä joka aamu, kun mä herään, niin mä tunnen kipua tai tunnen jotakin, niin mä oon hengissä. Sitten tämä viimeinen lause tässä tarkoittaa sitä, että potilas on sanonut mulle tällaiten, että kipu on kipu. Mun kokemuksillani ei ole siihen mitään vaikutusta. Ne on eri asia. Eli silloin puhutaan siitä, että se potilas ei ole vieläkään osannut niin kuin yhdistää sitä menneisyyden tapahtumaa siihen, että se kipu voi olla vielä tässäkin päivässä vaikuttamassa. Kosketus on asia, jolla on hirveän monta eri merkitystä. Aina kun mä aloitan potilaan kanssa jonkun kosketushoidon, niin mä kerron potilaalle, mitä se
kosketus saattaa saada aikaan, koska se saattaa tuoda niitä vanhoja mielikuvia ja muistikuvia. Kosketuksella on taas sitten myös sekin hyvä puoli, että se vapauttaa tätä oksitosiinihormonia, joka on sama kuin nainen imettää, niin siinä erittyy sitä. Eli se on tämmöinen hyvän olohormoni ja se ahdistus, pelko ja ahdistusta lieventää. Ja kun näillä potilailla on paljon pelkoja ja paljon ahdistusta, kun saadaan se oksitosiinihormoni toiminta vähän koholle sieltä, niin se rauhoittaa hyvinkin paljon sitä olotilaa. Ja potilaat saattaa nukahtaa siihen hoitopöydälle. Ja mä ajattelen, että se on tämän oksitosiini ja sitten tämän kortisolin vaikutusta. Että kun kortisolin pitoisuus taas vähenee, niin se ylivalppauskin vähenee. Ja hieronnalla, joka ei ole semmoista hierontaa, että kauheasti niin kuin myllättäisi niitä lihaksia, niin sen avulla voidaan opettaa myös potilaille sitä oman kehon kunnioitusta. Siinä hoitopöydällä on lupa sanoa, että mä en halua tätä, tai että tämä tuntuu hyvältä, tai tee mieluummin näin. Se on myös potilaalle semmoista oman kehon kunnioittamista ja sitä, että saa itse määritellä sitä, mitä mun elämässäni tapahtuu edes tässä hetkessä. Sitten on tärkeää muistaa se, että ei ole olemassa tapahtumaa, joka ei vaikuttaisi kehoon. Jos sä lyöt pikkuvarpaasi tuohon pöydän kulpaan, niin varmasti se vaikuttaa sun kehoos eri lailla, takaisin erilaisissa tunnetiloissa. Tai sitten jos sulle tapahtuu jotakin surullista, niin sä tunnet sen kehossa samalla lailla. Eli keho vaikuttaa mieleen, mieli vaikuttaa kehoon. Ja se, mitä se mieli ei jaksa enää kantaa, niin keho ottaa sen sitten kantaaksensa. Van der Kolkki on sanonut tällä, että niin kauan kuin kehomme tuntee olonsa turvalliseksi, niin aivomme vastaanottavat uutta informaatiota ja luovat uutta todellisuutta. Silloin kun juutumme traumamuistoon, kadotamme kykymme uuden tiedon vastaanottamiseen ja jumiudumme elämään mennyttä todellisuutta yhä uudestaan ja uudestaan. Minusta tämä on aika kuvaavasti sanottu. Kiitoksia. No niin, Irmalle paljon kiitoksia tästä ja sitten olisi taas kysymysten vuoro. Mä voin tästä heittää taas ekan, sillä aikaa kun lämmittelette ajatuksianne. Eli mä olisin halunnut kysyä Irma sulta sitä, että teillä kuitenkaan varmaan ihan kaikki siellä teidän Tampereella potilaat ei tule myös sinulle, niin että miten te niin kuin siinä teidän hoitotiimissä ikään kuin määritätte sen, että kuka voisi nyt eniten niin kuin sinun käsittelystäsi hyötyä, eli mikä ikään kuin indikoi sitä, että nyt olisi fysioterapia tai psykofyysinen fysioterapia paikallaan tämän potilaan kohdalla erityisesti. Siis meillähän tulee ylipäätänsä aina lääkärin lähetteellä siihen meidän työryhmään potilaat. Ja sitten jos mulle tulee potilas, niin joko meidän lääkäri, sairaanhoitaja tai psykologi tai sosiaalityöntekijä pohtii sitä yhdessä lääkärin kanssa, että olisiko tässä semmoinen tilanne, että fysioterapia voisi auttaa, ja usein se on tämä kipu tai unettomuus, mikä on semmoisia syitä, että tullaan mun vastaanotolle. Hyvä. No sitten, kiitoksia. Sitten siellä takana. Miten rajaat sitten tämän oman fysioterapian ja sitten myöskin tämmöiset terapeuttiset keskustelut, kun siinähän asiakas saattaa alkaa avautua ja purkaa omaa tarinaansa? Mä en oikeastaan rajaa sitä, koska se on osa sitä psykofyysistä fysioterapiaa sitten. Aivan, joo. Et mä oon käynyt paljon traumaterapiakeskuksen koulutuksia ja saanut niitä niin kuin traumaopetusta sitä kautta, niin mä uskon, että mä jollakin tavalla pystyn myös vastaamaan siihen keskusteluunkin sitten. Ja joskus ne tunnit saattaa olla ihan pelkästään sitä, että me keskustellaan, koska jos potilaalle on tapahtunut esimerkiksi kotimaassa sukulaisille jotakin, niin mun on ihan turha lähteä tekemään mitään temppuja, koska se pääfokus on siinä, mitä on tapahtunut jossakin muualla. Aivan, just sitä ajattelin, että miten ihmeessä sen voi rajata. Että ei sitä voi. Että ei, eikä sitä saakaan rajata. Aivan, hyvä. Kiitos. Hyvä, se oli hyvä kysymys. Otetaan just siitä seuraava ja sitten on seuraava täällä. Kuuluuko tämä hoitomuoto tällaisten erityisyksikköjen tehtäväksi vai onko tätä tarjolla jossain muodossa tai määrin esimerkiksi perusterveydenhuollon fysioterapioissa?
Mielenkiintoinen kysymys, johon vastaan, että mä oon tällä hetkellä ainoa fysioterapeutti, joka tekee kunnallisella tasolla kokopäiväisesti tätä työtä. Ja terveyskeskuksessa Tampereella tiedän, että on yksi psykofyysisen fysioterapian niin kuin fysioterapeutti, mutta mä en tiedä, miten se menee terveyskeskuksissa. Mä oletan, että siellä pysytään siinä perusterveydenhuollon fysioterapiassa. Tampere on onnekas paikka, selvästikin. Ole hyvä. Kiitos paljon. Itse mun työkenttä on ihmiskaupan vastainen toiminta ja sen parissa on tietysti on yhteydessä henkilöiden kanssa, jotka tekee ihmiskaupan uhrien kanssa työtä. Ja siltä osin niin kun, mainitaan usein, että sitten jos henkilö on joutunut paljon seksuaalisen hyväksikäytön kohteeksi, niin sitten arjessakin saattaa tulla sellaisia tilanteita, jossa se asia niin kuin seksuaalisoituu. Niin miten sä otat tämän työssäsi huomioon? Sä mainitsit jo näistä asiakas yhdestä tapauksesta, missä ihmisen keskivartaloa niin kuin ei voinut hoitaa, mutta et miten sä otat sen työssäsi huomioon ja miten sä voit neuvoa näitä asiakkaita tavallaan, että siitä ei tulisi esimerkiksi hoitoa. Hoidon osalta ongelmaa? Vaikea kysymys. Mä en ole koskaan kohdannut semmoista tilannetta, ettenkö mä olisi voinut sitten keskustella siitä asiasta. Ihan on ollut myös pari tapaamisia, jos on ollut tämmöistä seksuaalisuudesta kysymys. Että niin kuin asioiden normalisointi, se on varmaan se ainoa keino, mitä mä pystyn siellä vastaanotolla niin kuin hyödyntämään. Ja sitten se psykoedukaatio siitä, että mitä ne saattaa ne oireet olla, ja mietitään yhdessä sitä, että mistä se voi johtua, että tämmöistä on. Ja sitten siitä seksuaalisoitumisesta, niin mä esimerkiksi pidän allasryhmiä miehille ja naisille, ja olen sekä miesten että naisten kanssa altaassa mukana. Tietysti ne on eri päivinä nämä ryhmät. Koskaan mä en ole kokenut niin kuin mitään semmoista, että mua olisi ahdisteltu seksuaalisesti siellä tai olisin kokenut olevan joku objekti tai jotain muuta. Mä olen enemmänkin opettaja heille siellä altaassa. En tiedä, vastasinko kysymykseesi, mutta hyvä. Mä voisin kysyä yhden kysymyksen vielä nimittäin siitä, että kun joskus kuulee vähän puhuttavan sitä, että juuri tämän jonkun leimaantumisen tai muun myötä, niin henkilö, joka niin kuin ikään kuin ei... tai joka hyötyisi nimenomaan mielenterveyspalveluista, niin ei tulekaan hakeutumaan niihin, vaan niin kuin ikään kuin puhtaasti fysioterapiaan. Mm-hmm. Niin onko sulla ikään kuin kollegoja ja muuten kautta jotakin kokemusta tai näkemystä tai mielipidettä tästä? Paljonhan ihmisiä on sillä tavalla, mutta näillä meidän potilailla on tietysti se ongelma, että kun yksityispuolelle hakeutuu fysioterapia, niin se on tosi kallista. Ja sitten taas terveyskeskuksissa se tarjonta on se, että se on se 3-5 kertaa. Että varmasti niin kun niitä kipuja somatisoidaan aika paljon, tai niitä psyykkisiä häiriöitä somatisoidaan aika paljon, ja niihin haetaan sitä apua helpommin kuin siihen psyykkiseen ongelmaan. Hyvä. No tehdäänkö niin, että sanotaan tässä kohdassa Irmalle isot kiitokset, ja mä taas unohdin tämän paketin tänne. Kiitoksia paljon, Irma.